No Hämäläisen Henkka, tervehdys. Kesä tulee, juhannus, ja meillä on perinteinen strategiapäivä tulossa. Ja se on aina semmonen tapaus, että saadaan vihdoin koko porukka kasaan johonkin laivalle. Se syy siihen, että mennään laivalle, on yksinkertaisesti se, että meidän porukka on semmoista liikkuvaa sorttia, että ne on yleensä aina asiakkaalla ja aina tulee jotain asiakaskeissiä tai jotain muuta. Ja yksinkertaisesti se on ainoa tapa saada kaikki samaa paikkaa. Sen takia me mennään taas kerran risteilylle miettimään, että miten Contribyte kehittyisi tästä eteenpäin ja isommaksi ja miten me pystyttäisiin palvelemaan meidän asiakkaat yhä paremmin. Kovasti odotan sitä risteilyä ja toivottavasti vlogataan siitä sitten teille enemmän. Mutta kiitos joka tapauksessa, katsoit tämän videon, ja palataan seuraavan videon parissa.